liikkuuko hän nyt sinne linjoille. Ehkä mun kuvakin näkyy. Mä en näe teitä ollenkaan, mutta joku voisi huikata sieltä. Kuuluu. No hyvä. Täällä on Jokelan Pia-Maria Intolta. Moikka. Nyt on vuosi vaihtunut ja alkaa meikäläisille vähän uudet kuviot. Pysyn täällä Intossa, mutta oon asiantuntija ja projektipäällikkö tehtävissä tästä eteenpäin. Mutta tapahtumakoordinaattorin tehtävissä jatkaa Johanna Rintamäki. Tadaa, taikakapula on minulla. Eli nyt vuoden vaihtuessa mä oon palannut tähän tapahtumakoordinaattoriksi ja meillä onkin 3 pääteemaa, mistä nyt tänä vuonna sitten kuullaan enemmän, on vastuullisuus, digitaalisuus ja sitten osaavan työvoiman saatavuus näissä teemoissa, mutta myöskin muissa, niin tervetuloa Intoon tapahtumiin myöskin tänä vuonna etänä tai livenä.